Tervehdys rakkaat kanavani seuraajat, tervetuloa tämän tiistaisen katseluhetken pariin. Mukava nähdä teitä taas siellä. Aiemmasta, vaikka viime viikolla lupailinkin jotain teeman mukaista jaksoa tulisi tämän viikkoisesta, niin en mä siihen pystynyt. Mutta aiheita mulla on tukuttain, ainakin kolmiin kappaleen, joten kyllä me saadaan jotain rupateltua näistä, jotka on mieltä askarruttanut tässä viime päivinä. Ja ne kaikki liittyy aika ajankohtaisiinkin aiheisiin, joita pelimaailmassa on kuohunut, joten mä annan mun omat 2 senttiä, niin ei penis vitsiä tähän väliin näihin aiheisiin. Kuulumisia. No viikonloppu on takana, tänään taas maanantai, kun tätä kuvataan, ja huomenna mennään yöllä liveksi tämän kanssa, joten taas mentiin kiireessä tämän videon kanssa. Tämä on toistuva teema ja mun kannattaa siis mainita sitä joka videossa, koska se on tylsää katsoa, kun mies jankuttaa aina samaa asiaa. Mutta viikonloppu oli ihan jees. Se täytyy myöntää, että nythän taas yleisö pauhaa ja on hyvinkin vihaisia siitä, kun oli tämä kesäaikaan siirtyminen ja menetettiin tuntia niin poispäin. Ja täytyy myöntää, että vaikka mä en yleensä ollenkaan siinä valitusjunassa messissä, että miten se sekoittaa pääniä ja lapsia vituttaa ja kaikilla on epämukavaa, kun näin tehdään, niin tänä viikonloppuna mä kyllä tunsin tämän tunnin menettämisen ja se tuntui pahalta, mutta nyt kun työviikko alkoi ja niin pois mentiin eteenpäin, niin ei se enää tunnu missään, joten en ole allekirjoittanut kansalaisaloitetta sen puolesta, että kellojen säätäminen otettaisiin pois. En näe siitä hyötyä, että kukaan näin tekisi. En usko, että se tulee poistumaan meidän elinaikanamme. Viikonloppu oli jees. Perheellistä menoa. Kummit oli kylässä, kahviteltiin, kakuteltiin myös. Se lauantai oli siinä mielessä tosiaan niin kuin sen verran erilainen päivä ja siinä tuli puuhasteltua kaikenlaista, että voi olla, että jäi vähän syöminen siinä väliin sitten, kun tuli kaikkea muuta sitten sosiaalista siinä tehtyä. Sitten illalla, kun pääsin vihdoin rojahtumaan tuohon rattiinkin tuoliin ja avasin sitten, tai silloin virhe, otin oikein hyvän tupla-ipan, Molotov-lite-nimisen tupla-ipan, ja siinä oli prosentteja 8,5. No, kyllä mä pystyn 9-prosenttisiäkin tupla-ipoja yhden juomaan tulematta hirveäseen humalaan, mutta niin kävi sitten, että se humahti nuppiin kuin kossupaukku, ja koko ilta meni ihan piloille sitten siinä. Mä en pystynyt keskittymään Dexteriin, TV-sarjoita mä oon vihdoin alkanut katsomaan, mä olen ensimmäisessä jaksossa vaimokkeen kanssa siinä, jossa on jaksossa 8 tai sellaista. Ihan mainio sarja, kuulemma huononee kyllä tulevilla kausilla. En pystynyt siihen keskittyä, ja sitten kun alkoi se minun aika, niin raukkaparka, mä en edes pystynyt alkaa pelata Zeldaa, koska mulla päässä humisi, ja en tain oikein mistään mitään, joten se oli aika inhottava lauantai-ilta, ja kun tunti vielä menetettiin, niin joutui heräämään ennen aikojaan sitten, ja olihan siinä vähän hömelö olo sunnuntaina. Sunnuntaina taas sitten en myöskään muuten pelannut, vaan on hyvä lukea kirjoja joskus, ja koska Kissin Suomen konsertti lähenee, se on siellä 4. toukokuuta, kun taitaa olla Hartwall Areenalla, ja olen sinne ostanut hyvissä jo lippuun ja menen katsomaan, kun Paul Stanley raakkuu, koska hän ei osaa enää laulaa, niin Kiss Kuume on nostanut päätä, ja mä luen parhaillaan entisen Kiss-jäsenen Peter Chrissin elämäkertaa, ja pitkästä aikaa voi sanoa, että kirja on sellainen, että sitä ei malta laskea käsistä alas. Oikein hieno rock-historiikki, kaunistelematon ja rehellinen, mukavaa luettavaa ja kiva pitää tuollaista Kiss-kuumetta yllä elämäkerran muodossa, mutta tämä ei ole kirja-aiheinen podcasti ollenkaan, joten mennään syvemmin sitten tuonne pelikuulumisiin. No hemmetti, siinähän mä sanoin jo äsken, että mä ehtinyt pelaa tuossa viikonloppuna Zeldaa. Mutta se on siellä, että Zelda edelleen on työn alla. Tämä on kuin kontrolleripodcastia kuuntelis. Rocket Leaguea. Niin, aina pelaan. Hyvä Julius, aina pelaat Rocket Leaguea vaan. Joo, Zelda on tässä taas himo. Mulla on oikein sormet syyhyä taas, kun tuntee, että ei ole pariin päivään päässyt sinne maahan. Mähän on tuossa pelissä niin kuin mulla on vihdoin yksi työkaveri, erittäin suuri Zelda-fani, pelannut kaikkia, speedrunnannutkin jotain näitä pelejä sellaisia, ja oli tilanne myös Switchin ajoissa, mutta kuinka ollakaan Suomen posti mokasi, ja sain nyt vasta 2,5 viikkoa myöhässä sitten Switchin ja aloitti tuossa viikonloppuna. Totta kai kun tänään juteltiin duunissa ja keskusteltiin näitä juttuja vähän pelistä, niin jälleen kerran se nälkä nousee sieltä, pitää taas päästä sinne Hyruleen etsimään niitä mestoja. Ja jännä oli justiin tämä meininki, että
Mullahan on suuntavaisto sellainen, että käytännössä mulla ei ole suuntavaisto, että mä eksyn tavaratalossa, enkä tiedä mistä ovesta on tullut sisään ja niin poispäin. Ja tämä myös niin kuin, löytyy tästä Zelda-pelistä silleen, että kun mähän yritin tuossa pelissä sitten, siinä on se eka vaihe, joka on sellainen tutoriaalipohjainen, että vasta kun saa tämän riippuliidokin, niin pääsee pois siltä ekalta vaiheelta pois. Mä yritin kerran sinne palata, mutta niin mulla ei ollut yhtään mitään hajua siinä kartalla, ei mitään suuntaa, että mistä mä oon tullut, mistä mä oon lähtenyt sieltä. Mä en löytänyt sitä aloituspaikkaa, mikä oli. En tiedä, missä oli Temple of Time ja niin poispäin. Tänään tosiaan tämän työkaverin kanssa, joka sitten oli saanut juuri tämän Zeldansa, niin yhdessä sitten tutkittiin tietokoneen kautta tätä suurta karttaa, että mistä hemmetissä olikaan tämä aloituspiste, ja en mä tiedä, mikä jälkeen tässä tarinassa on. Mun mielestä on vaan hauskaa, että tämä kartta on niin iso, että mä oon eksynyt siinä lukuisia kertoja, eikä se ole haitannut mua. Se seikkailun tunne vaan nousee siitä entisestään, ja 35 tuntia, kun on pelannut sitä peliä, niin, ja vieläkin on itsensä ihan lapseksi, kun pääsee sinne tutkimaan, niin se on hyvän pelin merkki edelleen. Mä en halua pitkästyttää enempää teitä Zelda-tarinoilla, joten mennään, käydään kolme uutisaihetta tässä läpi, ja minä kommentoin niitä. Ensimmäinen uutinen on, no ei sinänsä uutinen, tämmössä on sellainen vähän niin kuin jaarittelu ja pakina ja ihmettely. Okei, Mass Effect Andromeda ilmestyi tässä viime viikolla. Mass Effect-trilogia on yksi, voidaan sanoa, kaikkien aikojen rakastetuimpia avaruusroolipeliseikkailuja, mitä on ikinä tehty pelikansalle. Mass Effect Andromeda saatiin odottaa 5 vuotta, huikea budjetti. Ihmiset kuolesi ja halusi päästä jälleen kerran tutkimaan avaruutta ja niin poispäin. Sitten yhtäkkiä tapahtui jotain kamalaa ja internet pauhasi ja kuhisi. Ja se oli, että näytti, että peli on animoitu päin prinkkalaa. Kasvoanimaatio, liikkeet oli tehty vasurilla. Ja tällainen, niin kuin, miltä ne näytti, niin se ei kuulu ollenkaan AAA-luokan videopeliin. Joten internet kuhisi ja tuomitsi ennakkoon jo Mass Effect Andromedan epäonnistuneeksi tekeleeksi. Pelin ilmestyttyä nyt kuitenkin ja arvosanojen tultua julki, sen kohtalo oli seuraavanlainen. Metacritic näyttää pelille arvosanaa noin 75, joka voi olla aika monelle pettymys, kun ottaa huomioon, että tietysti Breath of the Wild on siellä keikkuu siellä 97 maissa Metacriticissa. Ja kun ottaa huomioon just Mass Effectin hurjan maineen, niin kyllä aika moni voi olla aika itku silmäkulmassa, kun on nähnyt näitä arvioita. Siitä huolimatta kuitenkin, että niin pelin animointi oli leimattu niin huonoksi, kamalat, hirveät, turhat, ilkeät, kettumaiset Mass Effect-fanit olivat sitten jo poimineet jonkun naisen nimen ja lähettäneet sille naisen, joka oli työskennellyt ilmeisesti, mutta ehkä sitten ei ollutkaan työskennellyt Mass Effect Andromedan kanssa, ja ruvennut lähettää sille jo häirintä postia tästä aiheesta, että sä oot pilannut meidän pelin ja naisten ei kuuluisi olla pelialalla, että on sun syytä, että mun suosikkipelisarja on tällainen, ja tää on surullinen ilmiö. Mutta kaikesta huolimatta kävi niin, että nytten Mass Effect Andromedan julkaisussa myytiin, oliko tämä UK:ssa, niin se on tässä vaiheessa vuoden kolmanneksi suurin julkaisu, mitä myytiin julkaisussa pelejä. Eli sen edelleen on kiilannut vaan Ghost Recon Wildlands, toinen peli, joka on ihan mysteeri mulle, joka ei kiinnosta pätkän vertaa, sekä Horizon Zero Dawn on totta kai myynyt eniten tänä vuonna. Eli tässä tapahtui just niin sellainen, että niin internet pauhas, kaikki tuomitsi pelin epäonnistuneeksi. Ja silti jengi ostaa. Sinänsähän tämä on aika huvittavaa, koska jengi kuvittelee, että internetin sana on laki. Ja jos siellä sanotaan sellaista, että peli on huono, niin silloin se peli on todellakin huono. Ja ihmiset ja tällainen internetkuhina voi todellakin tuhota pelin, jos sitä tarpeeksi vahvasti kirjataan internetissä. No tämä nyt ei todellakaan näytä olevan tapaus Andromedan kohdalla, vaan tosiaan peli porskuttaa ja sitä ostetaan. Ja kyllä jopa mun Twitter-fiidi on täyttynyt Mass Effect-sarjan fanipoikien hehkutuksesta peliä kohtaan.
Henkilökohtaisesti mä oon sitä mieltä, että vaikka nämä kasvoanimaatiot ja muut animaatiot näyttääkin aika huvittavalta parhaimmillaan, niin jos pelin tarina ja fiilis on kohdallaan, niin ei se tuhoa pelin kiinnostavuutta. Jos mä olisin Mass Effect-fani, niin todennäköisesti totta kai mäkin olisin hypännyt tuohon junaan silleen, ja olisin varmaan saanut varmaan sen Mass Effect-annoksen, mitä mä olin kaivannut 5 vuoden jälkeen. Tämä on ei tietoa vielä tässä vaiheessa mun mielestä, että niin, mitä nämä voi tehdä, pystyykö ne tekemään mitään tälle surkealle kasvoanimoinnille, mutta ainakin oli selvää, että niin, siellä on jouduttu sitten lähettämään lausuntoja siitä, että minkä takia näin on tapahtunut, että tämä on niin surkeasti animoitu, että näin laadukas peli ja sellaista, mutta niin, mitä väliä sillä on? Kannattaako niitä laittaa resursseja enää sitten kasvoanimoinnin parantamiseen, kun peli myy siitä huolimatta kuin häkä? Eli tämä nyt antaa sitten BioWarelle tai mikä ikinä tätä peliä oli tehnytkään aika ristiriitaista, tai koko peli maailmalla ristiriitaista hommaa siitä, että jos peli myy silti, vaikka se on tehty vasurilla, niin kannattaako sitten tehdä pelejä kunnolla, jos on mahdollisuus silti, että ne pystyy olemaan hittejä huonon ulkonäkönsä huolimatta takia ja niin poispäin. Mä käännän tuota vikalausetta seuraavaan aiheeseen. Tämä seuraava aihe oli sellainen, joka veikkaan, että mä oon sanonut sen mun tuolla yhdellä videolla tuolla alkupäässä. Eli se oli silloin, kun Battlefield 1 ilmestyi ja mentiin ensimmäiseen maailmansotaan. Ja sitten Call of Duty lähti ihan täysin toisin ilmansuuntaan menemään ja lähtivät tulevaisuuteen. Siitä huolimatta, että Call of Duty Infinite Warfare 6 seikkailuineen keräsi haukkuja, niin se keräsi myös törkeän paljon jälleen kerran isoja myyntilukuja. Tätä voi verrata just niin siihen samaan juttuun, mitä äsken mainitsin tuosta Andromedasta. Jengi haukkuu ja siitä huolimatta ostaa peliä. Ja mielestäni mä oon jossain sanonut se muutenkin, että niin Call of Duty on sellainen pelisarja, että niin jos ei sulla ole sitä viimeisintä osaa, niin sä oot ulkona siitä Call of Duty-pelaajaringistä ja sä et vaan pysty olemaan täysillä mukana siinä, jos sä pelaat liian vanhaa painosta siitä pelistä. No, Infinite Warfare haukuttiin pystyyn, se myi kuin häkä. Yritän ymmärtää, mistä sitten on kyse tässä vaiheessa, kun jälleen kerran tuli vuoto juuri passelin aikaan, kuten aina näihin vuoden aikoihin tapahtuu, että uusi Call of Duty kerrotaan. Niin nyt oli vuotanut jonkin Call of Duty 2v2v2 pelin peltikannet internettiin. Tätähän pidetään merkkinä siitä, että Call of Duty palaa todellakin juurilleen ja palataan toiseen maailmansotaan. Tämähän on ihan hyvä asia, koska kuuseikkailu, laserpyssyily ja muutenkin tämä exoskeleton meininki, mihin Call of Duty oli mennyt, oli vienyt multa itseltäni se viimeisimmänkin kiinnostuksen häivän, mikä mulla oli siihen pelisarjaan. Mutta jos nyt todellakin tämä huhu pitää paikkansa ja me pystymme palaamaan sinne toiseen maailmansotaan aikakauteen, joka on tosi brutaalia ja mielenkiinnosta historiallisesti, ihan kuten Battlefield 1 ensimmäinen maailmansota oli peli, jota en ole pelannut vieläkään, mutta en tiedä, onko se tässä vastaan hankkimaankaan. Niin tämä jälleen kerran jopa tällaisessa kasuaalipelaajassa herättää kiinnostusta Call of Dutyä kohtaan. Olen sanonut sen ennenkin, Call of Duty World at War on mun kaikkien aikojen lempi Call of Duty-peli, ja ihan jopa sen kampanjan takia. Siinä oli hyvä fiilis, ja sitä oli ilo pelata kaikin puolin. Kyllä mä kävin sitten netissäkin pelaamassa vuosia sitten, mutta se oli just ihan hauska sen 2 matsia. Mutta tosiaan, että niin jos sitten saadaan nyt tällainen nykymaailman grafiikoilla hyvännäköinen peli, joka sijoittuu toisen maailman sotaan, niin mun pitää kyllä myöntää tosiaan, että niin mun kiinnostus tätä pelisarjaa kohtaan jälleen herää sen kampanjan verran. Upeata olisi nähdä realistinen sodankäynti toisessa maailmansodassa, ja jos ne osaisi ympätä vielä jonkun aidosti historiaan sijoittuvan tarinan pätkän, niin sehän on vaan plussaa. Ei todellakaan tarkoita sitä, että mä rupean maksamaan täyshintaa tästä pelistä, mutta se antaa kyllä jotenkin mahdollisuuden siihen, että niin se pelaajakunta, joka mahdollisesti on jo erkaantunut pelisarjasta, koska se ei enää ollut sitä, mitä se oli, kun alkoivat pelaamaan Call of Duty, niin voi palata tämän pariin, ja tästä voi tulla vielä isompi juttu.
juttu kuin mitä edellinen osa oli. Totta kai nykynuoriso miettii aina silleen, että niin historia on tylsää ja ei voi mitenkään olla yhtä siistiä olla sotimassa, jos ei ole mitään moderneja aseita, mutta tuota niin pelaajat vanhenee koko ajan ja heidän kiinnostuksen kohde muuttuu sen takia. Ja kuten sanoin, Call of Duty, jos sä et osta viimeisintä, saat ulkona sitä skeneestä, joten tämän takia Jarkon ennustus on, että Call of Duty, jos toinen maailmasta peli todellakin tulee loppuvuodesta, niin se tulee olemaan tosi kova juttu, ja mä oon jopa sitä vähän innoissaan. Ja sitten vielä yksi aihe, vaikka ollaan taas höpetetty melkein vartin verran. Tämä aihe voisi ehkä kantaa koko videon, ja mutta mä en nyt kuitenkin otan sen puheeksi tässä vaiheessa ja täydennän sitä myöhemmin, jos tulee tarvetta, mutta että niin. Kaikkihan meistä, jotka olemme haalineet kotiin uusia konsoleita tänä konsolisukupolvena, niin meiltä löytyy Xbox One-niminen konsoli. Se voi olla Xbox One, se voi olla Xbox One S. Kaikki me, jotka ollaan pelattu Xbox Oneilla, ollaan myös tietoisia siitä, missä jamassa tuo konsoli on. Elää parasta aikaansa, sanoisin Markus Heinon Controlleri podcastista, mutta sehän on sarkasmia. Xbox One polkee paikallaan tällä hetkellä niin pahasti, että välillä vähän surettaa jopa heidän puolestaan. Mä dikkaan mun Xbox One konsolista tosi paljon. Mutta totta kai se on fakta, että niin sillä tällä hetkellä mitään yksinoikeuspelejä ei ole sellaisia näkyvissäkään, mitkä tulisi myymään lisää tätä konsolia. Sen jälkeen, kun tämä jopa odotettu Scalebound-peli peruttiin, se siirtyi sinne myös perutun Fablein jatkoksi. Ja tilanne on näyttänyt tosi, tosi huonolta. Ja tavallinen tallaaja, tavallinen pelaaja miettii tosiaan sitä, että niin, mikä on Microsoftin suunnitelma tällä hetkellä Xbox Oneille. Antaako ne oikeasti tämän hitaasti kuolla? Aikovat räjäyttää sitten E3-sillä pankin Scorpio-uutisilla. Eli Scorpio on Xbox Onein tuleva uusi PlayStation 4 Pro-versio. Ja sitten siinä samalla kerrotaan, että vihdoinkin tulee jotain odotettuja nimikkeitä. Henkilökohtaisesti mun on tosi vaikea uskoa siihen, että niin E3-sillä pystyisi Microsoft tekemään mitään niin dramaattista, että koko konsolin suunta muuttuisi. Kun katsoo tällä hetkellä, toki aina voi tulla lisää, mutta kun katsoo tällä hetkellä Xbox Onein tulevia exclusive-titteleitä, niin ei neistä yksikään ole sellainen, joka olisi niin sanottu system seller. Henkilökohtaisesti mä tiedän, että mua kiinnostaa eniten peli, jota on odotettu sitä 2015 vuodesta lähtien. Eli se on se Cuphead, eli tämä vanhojen animaatioiden tyyliin tehty tasoloikkamainen Boss Rush-peli. Se on jännä katsoa sitten, kun se peli ilmestyy, kenties tänä vuonna, kun se ilmestyy, että niin voiko se peli olla muutakin kuin vain hurmaava ulkonäöltään. Siihen pitää sisältää todella paljon myös sellaista, että niin jengi pääsee siihen helposti mukaan, koska muuten jos se tulee, kuten on sanottu jotain, että se tulee olemaan ehkä 30% tasoloikkaa, 70% boss rushia. Tavallinen pelaaja, minä, voi pitää tätä vähän vääränlaisena jakaumana, ja se voi olla tosi vaikea palaa nietäväksi monelle pelaajalle, jotka kaipaa hyvää tasoloikkaa tai uutta tasoloikkaa franchisea, joka veisi tätä nykyistä konsolisukupolvea eteenpäin. Totta kai mä odotan myös Crackdown 3, mutta Crackdownikaan ei ole mikään system seller-pelisarja tässä vaiheessa. Edellisestä osasta on kulunut 6 vuotta, ehkä 7 vuottakin, ja Crackdown 2 ei ollut mikään huippumenestys. Henkilökohtaisesti mä tykkäsin Crackdown 2 tosi paljonkin, mutta nykypelaaja, se suuri tyhmä pelaajalla, mä voi olla, että se ei kelpaa niille, koska se on sitä orbien keräilyä siellä ja sitten huidotaan öttiäisiä kaduilla ja rikotaan paikkoja. Se tulee olemaan mielenkiintoinen peli, mutta just niin näiden lisäksi yritin katsoa näitä listoja, että mitä sieltä on tulossa, mitä Xbox One voisi pelastaa, niin mä oon aika silleen, että en mä tiedä mitä se voi olla. Rare tekee paluun Sea of Thievesin kanssa. Ja sekään peli nyt ei välttämättä, ellei sitten tule surprise-hitti sitten, ole mikään, joka myös sitten Xbox Onea, koska
nämä kaikki nimetyt pelit on myöskin, ne on PClle myöskin, joten tuota niin, PC-pelaat voi pelata ne suoraan niillä, ja ne muut sitten on silleen, että niin, että kallis on ostaa konsoli ja pelata vain yhtä peliä. Tosi hankala tilanne ja mietityttää, että niin miten tällaiseen tilanteeseen on ajauduttu. Mä tosiaan toivon, että Purmosen Pasi tekee kontrollerin oman analyysivideon sitten tästä aiheesta, koska hän teki mainion videon myös siitä, että miten Wii U epäonnistui. Niin Pasi on kuitenkin, se osaa nähdä aikaa näihin juttuihin ja tutkia asioita, niin osaa tehdä hyvän videon aiheesta, mitä tekee Xbox One epäonnistui. Mutta niin, mun henkilökohtainen fiilis on edelleen tässä vaiheessa se, että niin, kun Scorpio sitten kerrotaan enemmän juttuja E3-sillä, niin mun kiinnostusta laitetta kohtaan ei tule kasvamaan. Koska ilman, jos se tulee käsittämään pelkästään Xbox Scorpion tehoihin, terafloppeihin ja sellaisiin, ne on asioita, jotka ei merkkaa mulle mitään, vaan se mitä Xbox ja Microsoft tarvitsee tällä hetkellä on pelejä. Ja ensin pelit, ne myy laitetta sitten. Tämä on yksinkertaista, mutta jossain vaiheessa joku Microsoftilla on unohtanut tämän yksinkertaisen kultaisen säännön. Näin. Puhuinko täyttä roskaa? Oletteko samaa mieltä monista asioistakin? Kertokaa se mulle kommenteissa. Joten tuota niin, nyt on tämän viikon video jälleen kerran kuvattu ja pääsen kohta istumaan sohvalle pelaamaan Zeldaa ja tutkimaan jälleen kerran maita sekä mantuja. Hauska oli olla teidän seurassanne. Me palataan ensi viikolla uuden videon parissa. Ja muistakaa rakkaat, että minä rakastan teitä. Moikka!